ehkä kaikista tärkein asia on se, että ei pidä pelätä. Ei pidä pelätä asioita eikä pidä pelätä ihmisiä. Ja se, että paljon tuottavampi ja hyödyllisempi asia kuin kilpailu on yhteistyö. Elämä tarjoillaan yhdeltä lautaselta ja mun mielestä uralla se sama pätee, mikä elämässä yleensä. Eli se, että ihmiset unohtavat, mitä sinä sanot, ihmiset unohtavat, mitä sinä teet, mutta ihmiset eivät koskaan unohda sitä, miltä sait heidät tuntemaan.